Hellurei ja hyvää uutta vuotta! Mun nimi on Laura ja sä oot tullut kattoo mun käsityöaiheesta kanavaa Korppari Nits. Tervetuloa! Viime videossa mä kyselin, että kiinnostaisiko teitä tämmönen lankavaraston esittelyvideo. Ja koska moni vastasi, että kiinnostaa, niin tässä se nyt on. Eli tällä videolla mä esittelen kaikki mun langat ja kerron, että mitä mä oon ajatellut niistä tekeväni. Koitin asemoitua nyt vähän tällaisen sivuun, että tähän olisi sitten tarkoitus lisätä kuvia noista mainitsemistani ohjeista. Voisin tässä kohtaa kertoa, että mulla on tää Kutovakikan Stripe Hype Sweater päällä. Tän on tehnyt muistaakseni 2024. Ja tää on ihan 7 veikasta tehty lukuun ottamatta näitä hihan turkooseja ja sitten helman tämmösiä laivaston sinisiä kohtia. Mutta joo, tää on kyllä ihan jees. Ei oo kauheasti ehkä päässyt käyttöön, mutta nyt kun vihdoinkin nämä pakkaset tuli, niin nyt tämähän on oikein hyvä tämmönen kotoilupaita. Joo, mutta nyt on paljon asiaa, niin voitais mennä sitten tähän lankavaraston esittelyyn. Mä itse asiassa just tässä pari päivää sitten punnitsin nämä kaikki ja kirjoitin tänne mun neulemuistiinpanovihkoon ylöskin, että kuinka paljon on kertynyt lankaa. Koitin vähän nyt tällainen langan vahvuuden mukaan järjestää nämä kategorioihin, että voitaisiin mennä niin kuin ohuimmasta paksuimpaan, niin se ehkä tuo tähän videoon pientä struktuuria. Joo, aloitetaan mohairista. Muuta leisvahvusta lankaa mulla ei olekaan, mutta mohairia olisi 330 grammaa ja ne löytyy täältä. Näistä ehkä tämän muistatte edelliseltä videolta, että siinä esittelin sen Arthur-neuletakin, niin tää jäi nyt siitä. Tää oli Gepardin Kitsetaa. Ja sitten täällä on niin ikään lisää tällaista vähän murretumpaa, vaaleampaa liilaa. Tää on mun mielestä sitä lankamaailmasta saatavaa Anisia Kid mohairia. Tästä ja sitten yhdestä alpakkalangasta olen tehnyt ton My Favorite Things Knitwearin Cardigan No. 7 jo joku pari vuotta sitten. Sitten tää taitaa olla Sandnesin Tynsilk mohairi. Nyt täytyy tunnustaa, että onko se Tynsilk mohairi? Joo, no kuitenkin se Sandnesin mohairi. Niin täytyy tunnustaa, että mulla ei nyt kyllä hajuakaan, että mitä varten mä oon tän ostanut. Mun mielestä silloin kun toi lankamaailma on vielä ollut Tampereella, niin tää on ollut sieltä, että ei aavistustakaan. Mutta joku siitä vielä joskus tulee. Sitten tässä on Snurresta, oisko tää sitä Mohair by Canard. Niin nää on hankittu aikanaan meidän äitille. Oli tarkoitus tehdä pari pipoa, ja itse asiassa kyllä teinkin, mutta silloin en vielä oikein ymmärtänyt siitä tiheydestä, niin toisesta tuli liian pieni, toisesta liian iso, ja sitten hän vielä lopulta totesi, että hän ei pysty pitämään niinku mohair-pipoa, että kutittaa, niin hän sitten palautti nämä pipot ja langat, niin jossain vaiheessa sitten voisin itselleni jotkut pipot näistä tehdä. On tosi kivat kyllä nämä sävyt. Ja sitten täällä on, olisiko tääkin sitä Gepardin Kitsetaa, johonkin pipoon aikana on tämän hankkinut, mutta en sitten sitä käyttänyt siihen. Mutta ajattelin, että voisin mahdollisesti tehdä tästä jonkun huivin jonkun toisen langan kanssa. Ja sitten täällä on itse asiassa Söstreen Greenestä aikanaan ostettu mohair.
mun mielestä tämä oli silloin, kun heillä oli vielä tuolla foorumissa Helsingin keskustassa liike, niin siitä on sitten tosiaan vähän aikaa. Että mä en muista, olikohan mulla silloin, kun mä hankin nämä, niin tämä sama suunnitelma, mutta olen miettinyt, että tekisin tästä semmoisen, oliko Theodora Goes Wild, tämän nimisen Ravelry-käyttäjän tämmöinen herringbone lace turban. Eli vähän semmoinen fiftarihenkinen turbaani. Ja sitten täällä on vielä jämät Langin leissistä, mistä olen tehnyt ton yhden toisen langan kanssa yhdessä mun siskolle noi Milena Juholanne Lover-lapaset. On joku semmonen, olisiko se nimi joku Cloud Bow, laitan siitäkin tosiaan kuvan nyt tähän ruutuun, niin mun mielestä se olisi joku tämmönen mohair-jämämekko, niin välillä on miettinyt, että olisiko semmonen hauska. Mutta sitten mä en tiedä, että olisiko se tosielämässä niin kauhean käytännöllinen. Ja eihän tätä jämää nyt mulla ole vielä täällä niin paljon, että ei nyt varmaan näistä saisi niin vielä semmoista aikaiseksi. Mutta just, että johonkin just huiveihin ja tämmöisiin päähineisiin ehkä. Mutta muuten niin ei nyt ole sillain niin ehkä aktiivisia suunnitelmia näille. Paitsi noin, mitä nyt tuossa mainitsin. Mutta itse asiassa voitaisiin hypätä tästä luontevasti nyt sitten tuohon fingerin kategoriaan. Nimittäin juurikin tämän mohairin kanssa on ajatellut, että voisi yhdistää näitä mun siitä Petite Knitin kumulusteista jääneitä Knitting for Oliven Pure Silkkiä. Että vaikka nämä nyt on vähän tässä kyllä eri sävyiset, niin joskus testasin, että ihan kiva joku huivi kyllä niistä saataisiin aikaan. Joku tämmöinen suunnittelija, jonka sukunimen en muistan, että hänen etunimi oli Jennifer, niin hänen tämmöinen joku Riptide-huivi, niin joskus sitä kattelin ja mietin sen kuvaan nyt tässä näytöllä. Niin mahdollisesti vaikka se, että toki noita sofiskarpeja nyt voisi tehtailla, mutta kiva olisi vähän jotain muitakin joskus kokeilla, niin mahdollisesti vaikka se jossain kohtaa. Ja no itse asiassa, kapas, mullahan kuitenkin nyt on täällä sitten vielä hiukan mohairia yhteen ihan tiettyyn projektiin hankittu. Elikkäs täällä on 5 kerää tätä Knitting for Oliven Soft Silk mohairia sävyssä Licorice. Ja näistä mä olin ajatellut tekeväni sen My Favorite Things Knitwearin Blouse Number 1 Lightin niin kuin yksinkertaisena. Että mä ajattelin, että se voisi olla aika kiva, että se nimenomaan kuuluisi olla semmoinen vähän läpinäkyvä, mutta että sitten siellä alla voisi pitää just toppia tai sitten päällä jotain vaikka spagettiolkaimista mekkoa, niin voisi tulla aika nätti. Mutta sitten piti täältä vielä näyttää, että täällä oli kanssa pieni kokoelma näitä bambulankoja. Nämä on sitä Jerttikarnin Blend bambuuta varmaankin. Tämä on tosi ihanan pehmeä. Olen tehnyt näistä tiskirättejä jossain kohtaa. Ja ne on kyllä siis tosi hyviä. Kestää käytössä aika hyvinkin. Että jossain kohtaa voisin taas ottaa asiakseni niitäkin neuloskella. Siinä oli tosiaan kaikki mun fingering-lanka, joka ei ole sukkalankaa, mutta sitten tätä fingering-sukkalankaa löytyykin jonkun verran. Eli sitä löytyy 1156 grammaa. Bambuu oli muuten 105 grammaa. Niin täältä seuraavaksi tulisi nyt sitten näitä fingering-sukkalankoja. Voitaisiin ottaa eka nämä käsivärätyt vyyhdit tästä. Tämmönen ihana puketti. Eli tässä on Folkista ja Villasta tänä kesänä
mun hankkimaa Rouva Silmusolmun villasukkista sävyssä Huvitus. Ja tämähän on siis aivan ihana herkkuväri. Olen ajatellut, että voisin opetella sukat niin kuin varpaista varteen. En vielä sitä ole koskaan tehnyt, mutta ajattelin, että tämä voisi olla vähän semmoinen mun harjoitusvyyhti siihen hommaan. Että josko mahdollisesti saisi vaikka tämän ihan kaiken langan käytetty, niin olisi hyvä juttu. Sitten on Vuonuen Sampo villasukkalankaa sävyssä Turkoosi meri ja niin ikään aivan ihana väri. Siis tää on vaan jotenkin niin kaunis. Mä luulen, että ehkä mä tuun vähän enemmän tässä tulevaisuudessa neulomaan kaikkia sinisiä juttuja ja sinisiä lankoja. Mulla ei kauheasti sinisiä vaatteita ole, mutta eikö se nyt passaa minulle kuin nenä päähän, niin tämähän on hyvää kehitystä. Tästä on suunnitellut tekeväni siitä 52 kertaa villasukat Vol 2 ne Aurora-sukat. Että viime vuoden alussahan mä esittelin sitä kirjaa ja monta ohjetta, mitä ajattelin tekeväni, mutta en sitten tehnyt viime vuonna, niin jos nyt sitten tänä vuonna. Et nythän on tässä kartuttanut näitä taitoja niin, että vaikka näihin sukkiin tarvittavia palmikoita osaan nykyään tehdä, ja se on ihan sairaan siisti juttu, niin en malta kyllä odottaa, että saan nämä puikoille otettua tässä jossain kohtaa. Sitten olisi Nurjan merinosokkia sävyssä Ametisti. Tää on ehkä vähän kylmempi kuin siinä näytöllä näyttää, että vielä jonkun verran on luonnonvaloa tuossa ulkona, mutta on pitänyt nyt toi kattolampu ottaa tässä jo avuksi, niin ehkä nyt hieman lämpimämmältä näyttää nämä sävyt, mutta näillä mennään. Itse asiassa ajattelin, että näihinkin sukkiin olisin hyödyntänyt sitä 52 kertaa villasukat Vol 2. Siinä oli tämmöiset kuin Amelia Putrin panensukat, mutta sittemmin on tullut toisiin ajatuksiin, että yhdet lahjasukat on ajatellut tehdä tästä, mutta en kerro siitä nyt sen enempää tässä kohtaa. Siinä oli kaikki Fingerin käsin väretyt langat, niin sitten voitaisiin mennä tänne. Nyt varmaan tulee vähän rapinaa, pahoittelut siitä. Mutta täällä on Titityn pussissa kaikki tämmöiset tehdasväretyt Fingerin langat. Eli ensiksi on nämä mun vähän kovan onnen Joyce-sukkiin tarkoittamani langat. Eli tää oli jotain Opalin, sitä 4 ja sitten tää on Arvettaa. Se on oikeasti tommonen laivaston sininen, vaikka näyttää ehkä vähän mustalta tässä. Mutta tosiaan Joyce 2.0 sukat olisi tarkoitus yhtä lailla laittaa puikoille tässä jossain kohtaa, että nyt on saanut vähän kiinni jutun juonesta noiden kirjoneullesukkien suhteen, niin josko sitten olisi vähän parempi onni niiden kanssa tällä kertaa. Sitten tää on joku random jämäkerä mun ystävältä. Tää tämmönen peikehän ei nyt ihan ehkä ole niin kuin meikäläisen väri, että varmaan johonkin lahjasukkiin sitten joskus päätyy. Sitten on näitä Arne ja Carlosin mun mielestä Celofauten sarjan kanssa jämiä. Olisiko nämä ehkä Regian lankoja. Tästä on tehnyt yhdelle ystävälle sukat. Ja olisiko tätä nyt joku about 40 grammaa. Että jos käyttäisi jotain toista väriä kontrastina, niin tästä varmaan saisi vielä jonkun pituiset sukat. On kyllä tosi netti tämmönen self-striping sukka, niin pitää tääkin hyödyntää itselle sukkiin.
Anteeksi, täällähän oli nyt sit kuitenkin vielä hiukan näitä käsin värjättyjä, mutta ne on nyt jämiä. Eli tässä on ihanan Hedgehog Fibersin Sock-lankaa. Tää on sävy Dijon ja sitten tää on, olisiko ollut Fly. Tästä on tehnyt ystävälle sukat ja sitten tästä itselleni. Et itse asiassa nämä tästä Fly-sävystä itselleni tehdyt sukat alkaa olla jo aika lailla parsinan tarpeessa, että niissä melkein on jo enemmän reikää kuin sukkaa, niin pitäisi nyt äkkiä ottaa toi parsiminen haltuun, että mä en vielä sitä osaa, mutta sehän ei vaikuta ollenkaan vaikealta, niin josko nyt, kun on julkisesti tämän kertonut, että pientä painetta nyt sitten tähän prokkikseen kohdistuu, niin jos saisin tämän parsinan sitten otettua ohjelmaan ja voisin ne vaikka esitellä sitten täällä, mutta en lupaa mitään. Sitten on mun mielestä nämä oli Lucky Omen Yarns Goes Mokku Yarn. Ostin tämän tuolta vuoden 24 neulefestareilta, että oli varmaan joku tämmönen erikoissävy. En tiedä miksi mä oon kerinyt tällainen 3 pallolle, mutta tää on sävy Keto. Tää on kans tosi nätti. Näistäkin itselle jotain perussukkia sitten jossain vaiheessa aion tehdä. Joo, mutta sitten olisi näitä tehdasvärjättyjä, nimittäin ihan kuulkaas vanhaan kunnon arvettaa. Olisi täällä teräpoikineen. Eli tässä on ihan tätä valkosta, sitten tää on aqua, hibiscus, Chinese red, sitten olikohan tämän väri nyt sitten desert rose vai oliko se just joku toinen, mä aina sekoitan ne. Sitten lime light ja tää oli coral. Näistä 3 on suunnitellut tekeväni just siitä 52 kertaa villasukat Vol 2. Ne, olikohan ne Emma Dutcherin Anni-sukat. Sitten itse asiassa tästä, ja sitten täältä jäi vielä pikku jämä, mulla oli näitä 2 kerää, niin näistä on tehnyt yhden mohairin kanssa ton, onko se nyt sitten se My Favorite Things Knitwearin balaclava. Siis balaclava, eli kypärämyssy, eli siis balaclava number 1, muistaakseni. Sen on tehnyt jo pari vuotta sitten, ja täytyy sanoa, että se on varmaan mun kaikkein aikojen käytetyin neuletyö. Että niin kuin syksystä kevääseen se on aika lailla joka ikinen kerta mulla päässä, kun lähden kotoa, niin suosittelen kyllä, siis se on todella kätevä. Sitten näistä aion tehdä ne 52 kertaa villasukat Vol 2, se tennissocks. Ja sitten, joo, siinä oli kaikki. Mutta tää nyt myönnän, että tää oli kyllä ihan heräteostos. Mutta mä aion tän ja sitten noi muut jämät, niin laittaa sitten niihin Summerlin Pinwheel-sukkiin, kun aikanaan saan ne joskus sitten aloitettua, niin se menee sitten siihen. Sitten olisi kaikki mun kesälangat, eli nämä on suurimmaksi osaksi tuollaista About Fingerin vahvusta puuvillalankaa, ja näitä on 1104 grammaa, eli ihan tarpeeksi. Täällä on tätä Jertgarnin Cotton number 8 lankaa 2 värissä. Eli tämmöisessä mintunvihreässä ja vaaleanliilassa. Eli ihanat
tämmöiset pastelisävyt. Ja tätä vaaleanliilaa on nyt pari kerää tällainen ihan iskemättömiä keriä. Sitten löytyy kaiken maailman aloitettuja ja uudestaan kerälle takaisin kerittyjä osioita. Että olen ajatellut, että voisin tehdä näistä jotain kivoja pitsipaitoja, että vaikka Sari Nordlundin, joka nyt on mainittu tässä videolla jo aika monta kertaa, mutta mä tykkään hänen ohjeista kovasti, niin vaikka niitä Poet-sarjan paitoja tai vaikka kuutartoppia tai muuta, että jollain videolla näin just, että joku oli tehnyt jonkun vaikka sen, onko se nyt sitten Poetry, se pitkähihainen niin Poet-sarjan paita, niin vaikka sen oli tehnyt just niin puuvillalangasta, että se oli niin kesäversio, niin sehän olikin ihan nerokasta, että tiedä voisiko semmoiselle tulla sitten jopa vähän enemmänkin käyttöön, mutta et mahdollisesti vaikka semmoista voisi näistä tikuttaa, tai sitten vaikka joku ihana hame, että toi Kutovaki Kanse, She-Shore blouse ja skirt ja vissiin dresskin on siitä, eli niin kuin paita, hame ja mekko, ja siinä olisikin sitten kyllä tosiaankin tämmöistä keskittymistä vaativaa projektia, mutta saisi vaan ainakin ihanan pitsivaatteen sitten siitä itselleen, että vaikka just se hame olisi kyllä tosi nätti tässä värissä. Ja sitten tämä vihreä mulla oli tosiaan, tai on edelleen, on tehnyt sen Knit Pearl Girlin lukkakardikanin tästä, eli mä en nyt sitä laskenut tähän varastoon, mutta mulla olisi sekin niin kuin vielä purkamattomana, eli siinä on varmaan joku, en mä tiedä, kilo, 500 grammaa, no neuletakillisen verran lankaa, niin siitäkin saisi kyllä vaikka mitä, että jotain kesäpaitaa, mekkoa, muuta jossain kohtaa sitten siitä voisi tehdä. Sitten täällä on, mitä olen ostanut Kirppikseltä, pari kerää Dropsin belleä. Mä oon aikanaan tehnyt sen Larkebackerin se Alone Together sweaterin. Se itse asiassa varmaan olisi täällä kanavallakaan näkynyt, koska se on niin siinä mun neule-taipaleen alussa tehty, että se on niinku jotenkin ehkä, no siis mä edelleen tykkään siitä, se on niinku tosi nätti, mutta sitten siinä vaikka just keskellä tässä etumuksessa on joku ihme reikä ja muutenkin se on niinku, kun mä oon käyttänyt siihen niinku ihan mitä vaan lankaa, ihan missä vaan paksuudessa, niin se on niinku nyt tällainen nyky minun näkökulmasta vähän siinä ja tässä, että viitsiikö sitä nyt sitten pitää. Että ehkä enemmänkin voisi laittaa se vaikka seinälle henkariin vähän niin kuin sillain taidesisustuselementiksi, mutta en välttämättä halua enää käyttää sitä. Niin muistan, että tätä ja sitten kaiken maailman aivan täysin random lankoja on siihen paitaan laittanut, niin mulla ei kyllä ole tälle niin kuin minkäänlaista käyttöä tässä värissä, että vähän luulen, että laitan tämän kyllä eteenpäin sitten jossain vaiheessa, mutta se on nyt kuitenkin jäänyt tänne varastoon pyörimään. Ja sitten on itse asiassa täällä, mä en nyt viittees avaa tätä pussia, mutta täällä on kaiken maailman just tämmöisiä kirppispuuvilla pellavalankoja, mitä on aikanaan ostanut tuohon kasvivärjäykseen. Ja sitten, kun en mä edes käyttänyt mitään puretetta, enkä muutenkaan ole oikein ymmärtänyt, mitä on ollut tekemässä, niin eihän se tähän niinku puuvilla pellavaan sitten ole oikein tarttunut. Mutta kun esittelin siinä viime jaksossa sen Camisole No. 9, minkä olin värinnyt sillä Nitor tekstiilivärillä ja just erityisesti siinä mustassa sävyssä, niin siihenhän se värjäys toimii aivan erinomaisesti just niin kuin näillä niin kuin tekstiiliväreillä. Niin mä oon nyt säästänyt nämä, koska esimerkiksi tämä valkoinen on sitä samaa lankaa, minkä mä sitten värisin siihen toppiin, niin jos mä joskus haluan tehdä siitä jotain muuta, vaikka jotain vähän isompaakin projektia, mahdollisesti vaikka jopa
jotain mekkoakin, niin että sitä olisi sitten täällä värjättävää. Sitten olisi vuorossa sportlangat, ja niitä on 370 grammaa. Ja ne on mulla täällä. Eli siellä on nämä mun Arthur Takin norojämät. Ja sitten täällä on retrosarja Rosa Pomarin Vovo, jotka jäi siitä mun Ingrid-paidasta. Että mä mainitsinkin, että mä ehkä jossain vaiheessa haluaisin vähän pidentää sitä, niin on nyt niinku ihan tietoisesti hillonnut näitä täällä, tai et en halua avata ainakaan näitä, että nämä varmaan nyt sit riittäisi siihen pidennykseen, että en vitsi sit mihinkään muuhun näitä käyttää. Ja en tiedä, mitä mä meinaan sitten näille noroille tehdä, että se on nyt vähän harmi, kun tätä jäi niin kuin näinkin paljon, että kun tämähän on todella arvokasta lankaa, niin jos olisi tiennyt, niin ei olisi ihan näin paljon tarvinnut sit hankkia. Että mahdollisesti tämä mohairi, mikä mulla oli tässä Arthur Takissa, niin tästä yhdistelmästä hän voisi tehdä vaikka jonkun pipon tai muun, mutta katsotaan, että tämän verran niitä nyt joka tapauksessa jäi siitä takista jäljelle. Sitten täällä on vielä, myönnän, että tämäkin oli kyllä heräteostos aikanaan Snurresta. Tällainen todella kauniisti kiiltävä Sandnesin alpakkasilke. Ja just johonkin huiviin on tämän napannut sieltä, että just vaikka Sophie Scarf varmasti olisi tosi kiva. Tää on aivan ihanan pehmeetä ja just todella nätti kiilto. Sitten vähän samantyyppistä lankaa on niin ikään yhden ystävän jämät. Hän ei muistanut, että mitä tää on. Ja mietti, että olisiko tää jotain villapuuvillaa tai jotain. Mutta mä itse asiassa luulen, että tää saattaisi olla villasilkkiä, koska tässäkin on vähän tuommoista kiiltoa. Ehkä se ei nyt näy ihan sinne teille, mutta kuitenkin. Ja olikohan tätä nyt sitten se joku 100 grammaa, että näistähän vaikka jotain vähän isompaakin huivia saisi sitten aikaiseksi. Seuraavaksi olisi sitten täältä mun DK-sukkalangat, ja niitä on 710 grammaa. Tai itse asiassa tällä puolella nämä on Chestalin Maijaa, ja sitten täällä toisessa reunassa nämä on Novitan Woollywoodja. Että sehän ei nyt sinänsä sukkalanka ole, mutta ne on nyt tässä samassa laatikossa. Että nämä Woollywoodit taisin esitellä viime videossa, että nämä on mennyt siihen Lisboa-toppiin, joka oli siitä Novitan kesän 24 virkkauslehdestä. Ja sitten nämä turkoosit on aikanaan ostanut tehdäkseni sen Lene Holme Samsön Peacock-tiin, mutta en sitten ikinä tehnyt. Et nyt tosiaan mainitsin siinä viime videossa, että täytyy nyt ratkaista, että kun sen Lisboa-topin kanssa olisi myös tämmöiset Lisboa-housut, jotka on niinku samanlaiset kuin se toppi, että meinaanko tehdä niitä housuja, että jos en, niin sitten nämä turkoosit vois sitten mennä siihen Peacock-tiin, että voisin tehdä sen uudestaan. Mutta sitten näille majoille mulla ei nyt mitään sen kummempaa suunnitelmaa ole, että nämä 3 saattaisi riittää vaikka jonkun vauvan villapaitaan, että tässä viime aikoina on ystäville syntynyt sen verran lapsia ja ilmeisesti heitä on lisääkin tulossa, niin varmasti joku pieni lapsi siitä saisi ihan hyvän paidan joskus, mutta en ole nyt sitten viittynyt, niin kun nämä on ihan siis avaamattomia kirjoja kaikki, niin ennen kuin nyt tulee mikään spesifisuunnitelma, niin on nyt sitten vaan pitänyt ne täällä. Et itse asiassa olisiko johonkin tiettyihin kirjoneule sukkiin joskus hankkinut näitä, erityisesti näitä tämmöisiä vähän syksysempiä värejä, piti tehdä
yhdelle ystävälle yhdet kirjonalussukat, mutta enpä tehnytkään, niin ne jäi sitten tänne. Ja itse asiassa mulla on tätä maijaa jonkun verran muissakin väreissä. Ainakin yksi semmonen, mikä se nyt on, semmonen punertava liila, niin sitä on tulossa yhteen projektiin, mikä myöhemmin tässä videolla tulee. Ja sitten on jotain muita random värejä, mitkä on menossa yhteen megalomaaniseen jämälankaprojektiin, jonka sitten ensi videossa esittelen. Pidetään teitä nyt vähän jännityksessä. Joo, mutta semmoset. Sitten olisi DK-lankaa vielä 1782 grammaa. Ja tässä on nyt siis ei-sukkalangat, eli ekaksi olisi tämmöiset Imagine Soft Merino Thin. Ja nämä värit antaakin ehkä pientä osviittaa siitä, mihin nämä vois olla tulossa. Nimittäin just jollekin tutulle lapselle on ajatellut tehdä mansikkapipon. En itse asiassa muista enää edes, että kenelle se oli menossa, kun nämä on nyt jonkun aikaa täällä varastossa ollut. Mutta vaikka juurikin mansikkapipon jollekulle pienelle ystävälle voisi vielä tehdä ja varmasti jossain kohtaa teenkin. Sitten, täällä oli kuitenkin sit vielä yksi DK-sukkalanka, nimittäin aivan ihana ruoasolmun värjäämä Merino DK Sukkis sävyssä orkidea. Tää on tosi nätti kyllä. Yllättäen, koska se on liila. Joo, tääkin on tuolta Folkista ja Villasta tänä vuonna ostettu. Täytyy myöntää, että mä en siinä ostaisi jotenkaan tajunnut, että sekä tää että sit se huvitusvyhti, mitä tuossa aikaisemmin esittelin, niin on siis supervassia. Ja en ole mitenkään nyt erityisen ihastunut siihen, että jotenkin varsinkin tässä paksummassa pohjassa tää vähän tuntuu sillain. No, en mä nyt tiedä, voiko tätä vielä nimittää ehkä niin muovisen tuntuiseksi, mutta ei niin kiva kuin vaikka just niin kuin villainen sukkalanka, niin katsotaan, että jääkö tää sukkapari sitten välttämättä mulle, mutta joku varmasti hyvät sukat sitten tästä saisi. Ja sitten niin ikään Folkkia Villaa tuliaisia. Eli täällä on ihanaa Vuonoen Pentti Kampalanka DK:ta 5 vyyhtiä. Ja nämä on sävyssä vaalea oliivi. En tiedä, miltä se nyt sinne teille näyttää, mutta nämä on inasen ehkä lämpimämpiä kuin mitä mun iholle olisi hyvä. Että nämä ei ole nyt sillain niin kuin minttuun kallellaan, vaan enemmän just se ehkä keltaiseen. Mutta mä halusin nyt tämmöisen nimenomaan niin kuin vaalean vihreän, enkä niin kuin just semmoista mintun vihreätä. Ja näistä olisi tulossa tää Petite Knitin Storm Sweater-paita. Ja siitä varmasti tulisi kyllä, tai tulee sitten kun tulee, aivan ihana, koska on sitä Petite Knitin Ingredia, minkä esittelin viime jaksossa, niin on sitä käyttänyt jo tosi paljon. Ja se Storm Sweaterhän on kuitenkin verraten samanlainen, niin ennustan, että sekin on kyllä niin kuin lempipaita materiaalia ehdottomasti. Ja kun siitä Ingredistähän tuli inasen lyhyt, niin tässä nyt varmasti olisi ainakin tarpeeksi lankaa, että siitä Storm Sweaterista tekisin sitten ainakin tarpeeksi pitkän. Mut joo, nää ja sitten toi sampo, minkä esittelin tuossa aiemmin, niin on mun ensimmäiset Vuonoen langat, et en oo vielä päässyt näitä neuloon, mutta niin ihania sävyjä ja tää Suomen lampaavilla nyt on niin ihanaa, että kyllä ennustan myös, että Vuonoen langat tulee olemaan suosikkeja. Sitten olisi DK ei-sukkalanka kategoriasta vielä yksi pussillinen lankaa, jotka on täällä mun ystävän tekemässä projektipussissa.
Ja täällä asuu Robsin Cotton Merinoa värissä 20 Water Pebbles. Ja tää onkin jännä sävy, koska tää nyt varmaan kuvassa näyttää harmaalta, mitä se aika lailla onkin, mutta sitten joissain valoissa tää näyttää myös vaalean siniseltä tai vaalean vihreältä. Eli tää on vähän tämmönen elävä sävy, mikä onkin hauska. Ja sitten kun tässä on tätä puuvillaa, niin se vähän näkyy tommosina valkoisina säikeinä sieltä, että ikään kuin semmoinen meleratun kaltainen efekti syntyy siitä. Ja itse asiassa mä olin aikanaan just Storm Sweateria varten nää hankkinut, mutta sitten minä aloin just miettiä, että onko tää harmaa jotenkin liian vaalea mulle. Ja olin jo vähän miettinyt, että laittaisin tämän langan eteenpäin, mutta sittemmin ihastuin siihen Sari Nordlundin Turtle Dove-paitaan. Et nyt kun osaan vihdoinkin tehdä nyppyjä ja palmikoita, niin sehän olisi vallan hyvä projekti tälle langalle. Ne on nyt täällä pussissa ihan sotkeentuneet toisiinsa, niin mä en nyt rupea niitä kaikkia täältä ottaa esille. Ja muutenkin selvästi tää kerä on vähän tämmönen, joka tykkää vähän niinku, hajota tällainen, että toivottakaa vaan onnea siihen itse projektiin näiden lankojen kanssa, mutta oliko näitä nyt sitten 9 kerää, eli mä luulen, että se ei kyllä ihan riitä sit siihen paitaan. Mutta itse asiassa mulla on täällä myös melko lähellä oleva tämmönen harmaa lanka. Tästä on aikanaan tehnyt kumppanille sukat. Hän itse valitsi tämän langan, että olisiko tää ollut sitä Novitan muumitalolankaa. Niin ne on melko lähellä. Et kun tässä ei nyt tietenkään ole semmoista elävyyttä yhtä lailla kuin tässä, että on semmoinen ihan rehellinen perusharmaa. Mutta mä luulen, että jos mä neulon tästä niin kuin vaikka noi hihansuut ja sitten on niin kuin kauluksen, mahdollisesti myös helmaa, niin sitten se ei ehkä häiritse niin paljon, että vaikka se olisikin inasen eri väriä. Sitten olisi vuorossa worsted. Ja näytetään eka nyt tästä nämä sukkalangat. Paitsi, että just täällä nyt sitten onkin vähän muutakin kuin sukkalankaa, mutta mä mainitsen nyt ensin sukkalangat. Eli täällä on, oliko ihan sitä Hausen Onni neulelankaa. Tää on kanssa Hausen tämmöistä neulelankakuvio. Tää on tämmönen itse raidoittuva. Ja sitten tää on ihan ehtaa seiskaveikkaa. Tästä on tehnyt ystävälle yhden pipon. Ja näistä aloitin noita Tiina Arposen, eli muita ihania, oliko nyt sitten syys- vai talvisukkia. Mutta kuinka ollakaan siinäkin niistä tuli aivan liian kireät, niin hylkäsin nyt toistaiseksi ainakin ne. Mutta nehän on kyllä tosi hauskan näköisiä. Ja tää on kyllä ihana sävy, että ihan varmasti tästä jotain vielä syntyy. Vaikka jotkut lapaset itselleni voisin tehdä. Just vaikka jotkut palmikkolapaset. Ja sitten näytetään vielä seiskaveikkaa löytyy täältä mun itse tekemästä projektipussista. Eli täällä on, oliko joku 5 kerää, on tätä sävyssä jää. Joo. Ja sitten täällä on tätä jo aiemmin esiteltyä maijaa. Tämän värisessä sävyssä. Ja sitten löytyy itse asiassa myös valkoisena. Ja sitten on kaiken maailman jämiä, joista myös
osan on saanut ystäviltä. Ilmeisesti olisiko tämä ehkä ainakin Dropsin karismaa. Niin ja itse asiassa Majahan on DK:ta, mutta nämä on nyt täällä kaikki samassa, koska näistä on tulossa Sari Nordlundin lummepaita, jota itse asiassa olen jo aloittanut, niin esittelen sen sitten seuraavassa podcast-jaksossa. Ja sitähän mä oon joskus aikaisemminkin jo aloittanut, mutta sitten mulla oli niiden lisäysten kanssa kaiken maailman kommervenkkejä, niin tää alkaa nyt jo muodostua teemaksi, että tällainen lumme 2.0 tai jopa 3.0 nyt sitten olisi tänä vuonna tarkoitus saada syntymään. Mutta näistä väreistä on kyllä tosi innoissani, että oikein semmoinen ihana sydän talven paita, että tosiaan jos nyt onnistuisin saamaan sen vielä sitten tässä keväällä valmiiksi, niin olisi ihana ottaa vaikka jonkun järven jäällä joku kuva siitä sitten mun päällä, mutta katsotaan. Mutta sitten oli, täällä jo vilahtikin nämä muut kuin sukkalangat worsted-vahvuudessa. Eli täällä on Filcolanan Peruvian ja tämmöisessä, olikohan tämän sävyn nimi joku Red Squirrel tai joku. Ja näistä ja sitten siitä langin leissistä, siitä ruskeasta, joka vilahti siellä mohairkopassa, niin niistä yhdessä on tehnyt mun siskolle ne Milena Juholan loverlapaset. Ja tääkään ei tosiaan minun väri oikein oo, niin saa nähdä mitä tästä tulee. Mulla on täällä Camarosin tätä lamaultia tämän verran. Olisiko tää 200 grammaa ehkä tässä. Niin vähän pohdin, että pitäisikö tästä yhdistelmästä tehdä vaikka lapaset. Laitan tähän kuvan, en nyt muista suunnittelijan nimeä, mutta joku tämmönen Ravelleryn ilmaisohje, oliko joku Warm Thick Flower Mittens, niin semmoset olisi kyllä aika nätit. Et laitetaan mietintämyssyyn. Ja no, sen voin nyt vielä mainita, että myönnän, että tämäkin oli kyllä ihan heräteostos joskus vaikka Prismasta, mutta nämäkin on semmosia sävyjä, että just vaikka mun sisko näistä varmasti tykkäisi, niin jotkut lahjasukat sitten jossain kohtaa teen. Sitten lisää worsted-kategorian lankoja, jotka ei ole sukkalankoja. Eli täältä löytyy tämmöiset sävyt. Letloppia. Nämä on jäänyt siitä mun tennapaidasta, jonka Reetta Pellikka on suunnitellut. Ja esittelin sen varmaan just vuosi sitten täällä kanavalla. Sitten tätä Milky Way-sävyä on ehkä johonkin lapasiin joskus ostanut, mutta yllättäen niitäkään en sitten tehnyt. Ja sitten täällä olisi vielä tämmönen musta. Että olen vähän miettinyt, kun tää Letloppihan olisi niinku huopuvaa lankaa. Että josko minäkin nyt sitten lähtisin tähän Annie Germainin Sailor Slippers hypeen mukaan ja tekisin semmoset, että tuolla bulky-kategoriassa on vielä tulossa sitten muutakin lankaa, jota olen miettinyt, että voisi niihin pistää, mutta sitten vaikka just kumppanille tai jollekin voisi tehdä sitten lahjatossutkin, niin vaikka näitä voisi sitten raidotella niihin. Sitten löytyy tämmönen kerä, missä on 2 säijettä. Onko tämä nyt sitten jotain fingering-lankaa ja 1 mohairi, että hän ei nyt sinänsä ole worstedia, mutta nyt se on. Tai niinku näiden yhdistelmä. Ja tämä oli, kun näytin sen yhden sinisen mohairin, niin tämä oli nyt niinku siihen mun äidille tarkoituksena olleeseen pipoon. Että tämä on mun mielestä jotain, olisiko se ollut se West Yorkshire Spinners Exquisite-lankaa.
jotain siis todella ylellistä, niin kuin nimikin antaa ymmärtää. Ja sitten taisi olla just sitä Mohair by Canardia, että joku Snurren tämmöinen paperiohjepipo oli ollut tarkoitus tehdä, mutta se pipo on nyt tässä. Niin itselleni jossain kohtaa jonkun perusjoostineulepipon aion tehdä, koska tää on kyllä tosi kiva sävy. Sitten olisi Drops Airia, eli tämmönen sävy, jonka nimi oli muistaakseni Papukaijan vihreä, sävy numero 43. Sitten tämmöistä sinistä. Tässä ei ole nyt enää vyötteitä jäljellä, mutta olisiko tää ollut se ehkä farkun sininen. Sitten ihan perus valkosta. 01 on tää sävy. Sitten ihanaa magentaa värissä 39. Sitten oli näköjään vielä vähän papukoijan vihreätäkin ja sitten vielä pari kerää 53 väriä. Eli tää on sitten tämmönen vaaleanpunainen. Ja ehkä joku muistaa, näistä oli tarkoitus tehdä se Hypnit Shopin tulip sweater. Mutta sen kanssa mulla oli niin ikään kaikenlaista haastetta. Niin se jo sai sitten purkutuomion ja päättyi tosiaan nyt sitten kerämuotoon takaisin. Ja nyt täytyy myöntää, että näille mulla ei kyllä nyt oikein ole minkäänlaista suunnitelmaa. Et itse asiassa jos teille tulee mieleen jotain, niin kertokaa ihmeessä tuolla kommenteissa, koska näitä on vähän tällainen ärsyttävä määrä, että niinku pari kerää per väri. Tätä papukaijan vihreätä on tosiaan 3 kerää, niin näistä mä oon pohtinut, että pitäisikö tehdä se Sophie Hoodie. Että on laskeskellut, että just ja just pitäisi riittää siihen ykköskokoon. Mutta vitsi, kun mua hirveästi houkuttaisi ostaa yllättäen just jotkut laventeliväriset langat siihen, niin mä en nyt ihan tiedä vielä, mutta kun tätä nyt olisi. Tässä kohtaa voisi muuten myös kertoa, että mulla ei nyt sinänsä ole tarkoitus olla tavallaan missään langanoston lakossa tänä vuonna, mutta mä haluan niin kuin kehystää tämän asian niin päin, että olisi tavoitteena nyt saada niin kuin mahdollisimman paljon näitä varastolankoja neulottua. Et mulla on tässä sen verran kyllä tätä työn sarkaa, että mä tiedän, että mun neulomistahdilla missään nimessä en tule saamaan tänä vuonna tätä mitenkään tyhjäksi, ja se ei ole nyt niin kuin tarkoituskaan. Mutta just, että sais tätä varastoa pienennettyä, niin se olisi nyt se tavoite. Niin siinä mielessä niin kuin tästä sen Sophie Hoodien neulominen olisi niin kuin järkevää, mutta katsotaan. Tämä väri ei ehkä nyt olisi sillä mun ykkösvalinta, mutta sitten taas kyllähän tämäkin on tämmöinen aika niin kuin vibrant, niin voisi ihan hyvin minulle käydä sitten, mutta mietitään. Niin, mutta tosiaan erityisesti tälle sävylle ei ole kyllä nyt oikein minkäänlaista suunnitelmaa, että ostin nämä muistaakseni Menitasta joskus pari vuotta sitten, ja tämän sävyn tilalle olin suunnitellut jotain toista väriä, mutta sitä ei ollutkaan siellä, niin tämä oli vähän sitten niinku paras huonoista vaihtoehdoista, niin en tiedä. Mutta tosiaan, jos teille tulee mieleen jotain, toki nyt vaikka jonkun raitapaidan voisi tehdä, mutta en tiedä, onko mä sitten kuitenkaan niin raitapaita-ihminen, että kun tämä Stripe Hypekaan ei nyt ihan hirveästi ole saanut käyttöön, niin ehkä siitä voisi päätellä, että ne raidat ei sitten kuitenkaan ehkä ole mun juttu. Et mä oon testannut, tämä Drops Air kyllä virkattuna käyttäytyy aika kivasti, ja mulla olisi jossain kohtaa toiveena tehdä semmoinen isoäidin neliötakki, niin siihenhän toki nämä toimis. Että vaikka tämä sininen tai sitten tämä magenta olisi kiva niin kuin siihen resoriin
säästää, niin mahdollisesti jotain semmoista. Mutta toistaiseksi niin katsotaan, mitä näistä syntyy. Sitten on myös pari kerää tämmöistä Vikingin alpakkamaijaa. Ja näistä ja sitten siitä semmoisesta vähän savuisemmasta liilasta mohairista, minkä esittelin, niin tästä yhdistelmästä olen tehnyt sen My Favorite Things Knitwearin Cardigan No. 7. Eli nämä on nyt ihan rehellistä jämälankaa ja näille ei kyllä myöskään ole mitään suunnitelmaa. Että se on vähän harmi, kun nämä airit on niinku tämmöisiä kylmänsävyisiä ja sitten tää taas selvästi on tämmöistä murrettua. Niin mua jotenkin vähän ehkä häiritsisi yhdistää nääkin, mutta katsotaan. Sitten olisi vielä yksi tämmöinen puhallettu lanka. Eli täällä on ihan avaamattomassa paketissa 10 kerää ja vielä 1 kerä, eli yhteensä 11 kerää tätä Concept by Katjan Cotton Merinoa. Ja tästä on tulossa ihana Sari Nordlundin Book Club Cardigan. Et mä muistan silloin, kun mä näin sen ohjeen Sarin Instagramissa ekan kerran, kun sitä ei ollut vielä edes julkaistukaan, mä jo silloin siihen ihastuin. Ja niin on tehnyt moni muukin. En ihmettele yhtään, että miksi. Niin tosiaan nyt kun vihdoinkin on tää palmikkogeimi hallussa, niin siihen projektiin täytyy myös tässä piakkoin sitten ryhtyä. Mä vähän ajattelin, että kun tää olisi tosiaan Cotton Merino, että josko tää ei olisi ihan niin järkyttävän kuuma, mutta itse asiassa nyt monet on sanonut, että tää on niin kuin yllättävän lämmin, vaikka just niissä sopihuudeissa, niin saa sitten nähdä. Mutta toisaalta vaikka nyt just se mun Arthur-neuletakki on tässä nyt todistanut, että vaikka olisi vähän paksumpi lanka, niin kuitenkin kun se on edestä auki, eli neuletakki eikä paita, niin kyllä se kuitenkin sitten saa käyttöä. No sitten, täällä olisi tämmönen sylillinen Dropsin karismaa. Eli oliko näitä joku 12 kerää. Tää on väri 50, eli tämmönen ihana turkoosi. Ja näitä sain aluksi 1,5 kerää mun kummitädiltä, kun hänellä oli jäänyt ylimääräiseksi, niin siitä inspiroituneena sitten tilasin ihan paitamäärän. Aluksi oli tarkoitus tehdä se Sari Nordlundin Aurelia pullover, mutta sitten on ihastunut enemmän siihen Billy pulloveriin, eli aion sen tehdä sitten myös. Ja tää on kyllä tosi kiva sävy, että kiva, että tässä nyt näitä sinisävyisiä projekteja olisi jonossa, koska se kyllä minulle passaa hyvin, kun mulla on tämmöiset siniharmaat silmät, niin tuntuu, että se oikein korostaa sitä silmien sinisyyttä, niin se on kiva. Sitten ollaankin päästy listalla bulky-kategoriaan, eli nyt esittelyssä mun kaikista paksuimmat langat, mitä ei ihan hirveästi ole, koska niin kuin varmaan aika moni muukin, niin silloin kun aloitti neuloon, niin tuli niitä käytettyä aika paljon, mutta sitten minä olen huomannut, että tykkään ohuemmista langoista paljon enemmän, että just sillain joku DK on kiva, erityisesti paidoissa, mutta bulky-lankaa mulla on kertynyt 276 gramman edestä. Ja täällä on Novitan hykkövuulia tämmöisessä ihanassa mintun vihreässä sävyssä. Ja sitten tämän mä oon itse asiassa saanut, niin mä en ihan tiedä, että tää tuntuu paljon tämmöiseltä villasemmalta kuin tää hykkövuuli. Tai niinku tuntuu, että tässä olisi sitä lanoliinia vielä jäljellä. Mä en ihmettelisi, jos tää olisi vaikka jotain niitä Myssyfarmin lankoja. Ja sitten täällä on ihan projektiksi asti päässyt hykkävuuli tässä mustikkamaitosävyssä. Tää oli mun mielestä toi Helinikulan uuttuhuppu, mutta mä aion tän purkaa, koska tää on ihan liian paksu. Niin kuin tollain.
arkikäyttöön minulle, niin näistä aion tehdä nimenomaan ne Sailor Slippersit itselleni. Ja sitten mulla löytyy täällä Sandnesin Fritidsgarnia aika paljon. Vielä yksi tämmönen jonkun vanhan neuletakin kaistale purkamattomanakin, mutta aion tämän purkaa. Ja sitten tosiaan kaksinkertaisena hyödyntää nämä noihin Sailor Slipperseihin, että voisi vaikka jotkut lahjatossut tosiaan tehdä, niin sitten ihan yksiväriset, niin näihin saisi sitä sitten kulumaan vähän enemmänkin. Sitten viimeisenä kategoriana täältä löytyy mulla tämmönen ihan random jämiä täynnä oleva ihana muumikassi. Ja on punninnut nääkin, näitä on 1315 grammaa, eli ihan joltisenkin verran. Täältä nyt jo nämä jämäkerät putoilevat. Ja täällä on nyt ihan kaikkea mahdollista. Et en ehkä nyt rupea ihan näitä kaikkia tässä esittelemään. Mutta täällä on esim. Tämmöistä About Worsted-vahvusta jotain Adlibriksen sukkalankaa, minkä olen joskus saanut lahjaksi. Sitten löytyy esimerkiksi sitä Daigat Studion kampalanka DK-jämiä, mikä on jäänyt siitä mun Terrazzonekistä. Sitä en muutenkaan ole ihan hirveästi käyttänyt, että vähän mietin, että voisin sen purkaa ja tehdä vaikka jonkun pipon siitä, että tämähän on aivan siis ihana lanka, että kyllä tämä ansaitsisi totisesti tulla käyttöön. Mutta tämä on nyt ihan niinku jämäpallero sitten. Ja sitten löytyy vaikka mun itse värjäämääni seiskaveikkaa, minkä on kasviväreillä värjännyt varmaan just punajuurella tai jollain. Ja lisää sitä. Ja sitten täällä oli just näitä Drops Air-jämiä ja letloppia ja lisää letloppia ja kaikkea mahdollista. Ja nämä on tarkoitus tosiaan tulla yhteen mun megalomaaniseen jämälankaprojektiin, minkä mä esittelen sitten ensi videossa. Ja ehkä siinä voin vielä vähän lisääkin kertoa sitten, että mitä kaikkea lankaa siihen on mennyt, mutta ihan kaikkea mahdollista. Niin, ja että vaikka nämä kaikki ei nyt menisi siihen projektiin, niin voisin pitää ne niin kuin täällä kassissa, että sitten jos tarvii vaikka just noihin isoäidin neliöihin tai muihin, niin täältä sitten löytyy. Mutta joo, siinä oli kuulkaas kaikki mun langat. Arvatkaapas, kuinka paljon niitä oli. Mä voin kertoa, että niitä on yhteensä 10 kiloa, 819 grammaa, eli pyöristettynä 11 kiloa. Ja sehän on aika paljon, että näin niin kuin neulojen näkökulmasta, jos mietin, että mun neulomistahdilla mä saisin varmaan tämän varaston neulottua jossain 2-3 vuodessa ehkä, niin se ei nyt mun mielestä ole niin kuin ihan järisyttävän iso määrä, mutta sitten toisaalta mä en kyllä myöskään soisi, että se nyt ihan kauheasti isommaksi tästä enää kasvaisi, että sitten siinä kohtaa alkaisi tulla jo nämä säilytysasiatkin vastaan, niin ihan riittävän kokoinen on tämä varasto. Et kerro vaikka tuolla kommenteissa, että minkä kokoinen sun varasto on ja miten muutenkin sä suhtaudut lankavarastoon, että onko sellainen hyvä olla vai ahdistaako se määrä vai mikä homma. Ja että ootko itse ryhtynyt tämmöiseen projektiin, että neulot lankavarastoa pois, niin kiinnostaa, että vaihdetaan kokemuksia siitä tuolla kommenteissa. Ja tosiaan tässä sitten viime jakson niin on paria muutakin projektia jo tässä aloitellut, niin kerron niistä sitten seuraavassa podcast-jaksossa. Että se olisi tarkoitus saada purkkiin ja
julkaistua vielä tässä tammikuun aikana, niin nähdään sitten siellä seuraavassa jaksossa. Kiitos tosi paljon, kun katsoitte videon ja ei muuta kuin neulomisiin. Moro!